tässä on Mine Ward. Yes. Random osa 1. Tehdään safkaa. No niin. Oli just koiran kanssa lenkillä. Arvaa oliks tiellä sitten hevosen ulostetta. Hevosen ulostetta. Toista söistä. Ei se tekee hyvää, koska siinä on kuulemma tai vehnä ja muuta sellaista. Alan itsekin varmaan syödä. Sitä. Hevosen uloste on ihan hyvä, että suosittelen kaikille. Joo, paljon se oli? 12-15 minuuttia rapeapohja. Joo. No niin. Ei kun perhana. Uuni ei oo vielä lämmin. Eikä tässä muuta. Tehdään lisää randomia. Vois näyttää teille maailman surkeimman koneen. No ei oo maailman surkeimman. Kumminkin siinä. Se läppäri, joka crashaa Minecraftia enää. No joo, älyttömän hyvät kuulokkeet. Ai. Tässä on YouTubet, joo. Sieltä näkyy Mine Ward. Kyllä. Mitäs täältä näyttäis? Videonhallintaohjelma, ilmoitusuutisia. Kato, 2 gusta. No sutko nyt pitäis nostaa siellä sohvalle. Joo. Ole hyvä. Noniin. Kaikki mitä mä oon suvannut. Täällä on vaikka keitä. Näitä kaikki. Armoa isille. Dudsonit Suomi. Justimus Films. Mehu LVH. PewDiePie. Raikujo. Se tekee sellaisia Gmod-videoita. Niinku TFS ja näin. Smosh. The Excel ja Joffikal Skrillex. No niin. En mä nyt Facebook. Ja mitäs? No niin. Näytetäänpä tästä ihan ruudulta tätä Minecraftia. Täällä on vähän kaikkia. Siinä on Fraps. Jolla mä kuvaan. Onneksi sen jääty. Kun tää on niin älyttömän hidas. Just äsken tuplaklikkasin Minecraft eikä vieläkään alalta. Väliltä on nopea. Väliltä on hidas, suljetaan hammas. Voisitko nyt avautua? Kiitos. No niin. Siinä on minun nikkini. Skidicraft ei tosta kyllä näe mitään. Ja siis se uusi texture pack. Soartex Fun. Älyttömän hyvä. No mä voin vähän näyttää täältä. Tähän näyttää sitten siinä survivalissa. Mä jaksan tämmöisetä. Täällä kännykällä on mitään järkeä siinäkin. Mutta joo. Tässä tää random osa 1. Joo. Ei tässä kai muuta, Oho. No nyt se kännykkä tippuu. No joo. Hei, seuraava jakso Minecraft Survival. See ya!